eri puolueista koostuva työryhmä päätti syyskuussa vähentää Ylen rahoitusta noin 50 miljoonalla eurolla indeksijäädytysten kautta ja lisätä avoimuutta. Onko Ylellä edelleen liikaa rahaa ja mihin yleisradioyhtiöitä nykyään ylipäätään tarvitaan? Tähän vastaa viestipolitiikkaan erikoistunut vanhempi yliopiston lehtori Kari Karppinen. Niin, Ylen rahoituksesta on keskusteltu viime vuosina ajoin kiivaastikin ja osa puolueista on vaatinut mittavia leikkauksia sen toimintaan. Yliopistolehtori Kari Karppinen, miltä tämä väittely näyttää nyt tutkijan näkökulmasta? Että onko, haetaanko tällä aiheella poliittisia irtopisteitä vai onko Suomen Yleisradion toiminnassa uudistustarpeita? No, aika turhauttavalta se on näyttänyt ja toistanut näitä viime aikojen kuvioita, että kyllä se vahvasti vaikuttaa, että kerätään irtopisteitä ja tämä on hyvin puoluepoliittisesti veljakaantunut tämä keskustelu, että sen toisaalta keskustellaan näistä leikkauksista ja sitten vähän tälleen identiteettipoliittisin perustein sitä Ylen moninaisuusstrategioista ja muista, että Ylen tehtävistä tai roolista yhteiskunnassa laajemmin oikeastaan ei edelleenkään keskustella juuri ollenkaan, että parlamentaarinen työryhmä istui taas kesällä, mutta ei oikeastaan keskusteltu muuta kuin siitä, kuinka paljon leikataan ja sitten päädyttiin indeksikorotuksen leikkaukseen. Niin aivan, toi parlamentaari Yle-työryhmä saavutti vihdoin sovun syyskuussa ja silloin tosiaan, niin kuin sanoit, päätettiin näistä indeksijäädytyksistä, joiden vaikutus on se joku reilu 40 miljoonaa tai vajat 50 miljoonaa muutaman vuoden niin kuin tähtäimellä, mutta että siinä ei ollut näitä tavallaan suurempia leikkauksia, mitä osa puolueista oli heittänyt ilmaan, että onko Ylellä liikaa rahaa tähän tehtävänsä nähden Suomessa? Ei varmaan millään yleishyödyllisellä organisaatiolla ole liikaa rahaa, mutta se on suhteessa muihin Pohjoismaihin, jotka on niin kuin luonteva viiteryhmä Suomelle. Et usein puhutaan tämmöistä pohjoismaista mediamallista, joka usein globaalissa näkökulmassa näyttää suorastaan niin kuin ihanteelliselta, että ne Pohjoismaat on kansainvälisvertailussa, median vapaudessa, luottamuksessa mediaan, yleensä maailman kärjessä. Että mun mielestä se on luonnollinen viiteryhmä Suomelle ja se on sillä pohjoismaisella tasolla kutakuinkin. Joo, aivan. Suomessahan vuonna 2023 kaikki kulut oli 525 miljoonaa euroa ja jos hieman vertailee tätä yleisradioyhtiöiden rahoitusta, niin vähän laskutavasta riippuen, niin Ruotsissa ne yhtiöt saa suunnilleen 750 miljoonaa euroa, Norjassa ehkä 550 miljoonaa ja Tanskassa niin vähän laskutavasta riippuen 470-540 miljoonaa euroa, eli jos suhteuttaa asukaslukuun, niin budjetti on suurempi Norjassa, mutta vähän pienempi Tanskassa, Ruotsissa ja siis huomattavasti pienempi Virossa. Eli kuitenkin Suomihan on tässä, vaikka luku sinänsä kuulostaa suurelta, niin on kuitenkin pohjoismaisessa linjassa suunnilleen, eikö olekin? Niin, se on selvästi pohjoismaisella tasolla ja jos ajatellaan Euroopassa, niin meillä on monenlaisia tapoja rahoittaa julkista palveluita. Esimerkiksi Etelä-Euroopassa, muualla Euroopassa on osittain mainosrahoitteista. Itä-Euroopassa se perustuu tämmöisille entisille valtionyhtiöille, että meillä on Pohjoismaissa tietynlainen julkisen palvelun järjestelmä, jota on pidetty hyvin toimivana ja suhteessa muihin maihin myös riippumattomana valtiosta, että suhteessa näihin mun mielestä järkeviin vertailukohtiin se on suunnilleen samalla tasolla. Joo, tässä on tiettyjä eroja. Esimerkiksi Norjassa ja Tanskassa se tulee suoraan valtion budjetista ja sitten Suomessa ja Ruotsissa on tämä yleisradiovero, eli siinä on näitä tiettyjä eroja siinä järjestämisessä. Toi poikkeushan on tämä Viron ERR, että se saa valtion budjetista vaan reilut 40 miljoonaa euroa vuodessa. Eli sitä on selitetty esimerkiksi pienempi väestö ja erilainen mediaympäristö, että se niin kuin, kuitenkin se merkitys sen maan mediakentässä on merkittävä. Että jos sen suhteuttaa Suomen väkilukuun, se olisi 167 miljoonaa suunnilleen. Eli pärjäisikö Yle tällaisella rahoituksella vai tulisiko siinä sitten merkittäviä uhkakuvia jonkun tiedonvälityksen suhteen? No saattaisi pärjätä siinä missä Virossakin, mutta en tiedä, onko se järkevää pyrkiä siihen viiteryhmään, kun me ollaan tässä pohjoismaisessa järjestelmässä, missä kaiketi ainakin ulkoapäin katsoen mediajärjestelmä toimii erittäin hyvin ja kansalaiset luottaa Yleisradion toimintaan, niin toki Virossa saadaan tehdä jotain hyvin ja sinnekin voidaan katsoa, mutta on mielestäni ilmeistä, että ne tehtävät ei ole niin laajoja, kun puhutaan vasta 1990-luvulla perustetusta yleisradioyhtiöstä, kuin mikä se pohjoismainen malli on. Aivan. Tuo SDP-entinen liikenneviestintäministeri Timo Harakka sanoi loppuvuodesta 2022, että silloin oli keskustelussa 120 tai 144 miljoonan
euroleikkaukset, että hän kuvailee, että sen kokoluokan leikkaukset olisi täysin vastuuttomia Suomen kriisiaikojen vastuuviestijältä ja että se niin kuin iskisi tällaiseen henkiseen huoltovarmuuteen ja altistaisi Suomen ulkoiselle disinformaatiolle. Että onko tällainen uhkakuva perusteltu vai liioiteltu? Vähän riippuu, mitä sillä henkisellä huoltovarmuudella tarkoittaa, että disinformaatio on ajan trendisana ja sillä uhkailu on ehkä niin kuin tehokas strategia puolustaa Yleä, mutta kyllä laajassa mielessä totta kai suomalaisen kulttuurin tukeminen, demokratian toimintaedellytysten tukeminen, monipuolinen viestintä ja kansalaisten tiedonsaanti, niin tämä voi myös kutsua henkiseksi huoltovarmuudeksi, että kuitenkin meillä on paljon tutkimusta siitä, että niissä maissa, missä on vahva yleisradiojärjestelmä, niin myös mediajärjestelmä muuten toimii paremmin, kansalaisilla on parempi tietämys yhteiskunnallisista asioista, parempi luottamus mediaan, median riippumattomuus on paremmalla taholla. Näin varmaan kaikki suoraan ole Yleisradion ansiota, mutta meillä on kuitenkin nämä kytkeytyy moniin hyviin asioihin, joten mun mielestä on ihan perusteltua ajatella, että se Yleisradio on tärkeä osa meidän tämmöistä, kutsutaan sitä nyt vaikka henkiseksi huoltovarmuudeksi, tai osa kansalaisten viestinnällisiä oikeuksia tai demokraattista mediajärjestelmää. Niin, mikä ylipäätään pitäisi olla länsimaisen yleisradioyhtiön tehtävä nykyyhteiskunnassa, että onko se enemmän se ikään kuin tämän objektiivisen tiedonvälityksen turvaaminen vai esimerkiksi se, että Suomen kaltaisessa maassa saadaan tämä niin kuin alueellinen uutistoiminto, ehkä kaupallisia toimijoita paremmin, että miten tämän näette? No nämä on osa sitä tehtävää, missä laajempi tehtävä on ilmeinen, että se on tarjota sekä kaupallisista intresseistä, kuten mainostajista ja sekä valtiosta riippumaton tiedonvälitystä tukea. Monipuolista tiedonvälitystä ja kansalaisten tiedonsaantia. Et siinä mun mielestä pitäisikin sit keskustella, että kuinka paljon siihen kuuluu vaikka alueellista uutisointia tai kulttuuria, kuuluuko siihen urheilua, viihdettä ja niin edelleen. Mutta kyllä niin kun nämä perustehtävät on Suomessa Yleisradiossa mainittu ja myös EU:ssa ja Euroopan neuvosto monen kertaan todennut sen, että Yleisradiotoiminnalla on merkittävä rooli sananvapauden turvaamisessa ja median monipuolisuuden turvaamisessa ja niin edelleen. Aivan. Niitä medialan yrityksiä edustaa Medialiitto niin teki syyskuussa niin jälleen valtion tukikantelu Euroopan komissiolle tästä Ylen tekstinä julkaisemasta verkkosisällöstä, eli sen ikään kuin joidenkin kyselytutkimusten perusteella on katsottu, että se ikään kuin vie happea kaupallisilta toimijoilta tai tulee niin kuin vähentää halukkuutta esimerkiksi tehdä tilauksia tai niin kuin maksaa kaupallisesta sisällöstä, että onko tässä olemassa riski, että tällainen julkinen toimija niin kuin osin heikentää sitten markkinoiden toimintaa tai vapaiden niin kuin yritysten toimintaa? Ei siinä mielessä, kun nämä lobbarit yrittää väittää, että toki kyselytutkimukset on yksi tapa lähestyä sitä, mutta se ei välttämättä kovin tarkkaan kerro siitä todellisesta vaikutuksesta. Että mä en ainakaan kuullut mitään tutkimuksia, jotka varsinaisesti kertoisivat, että se suoraan vaikuttaa siihen. Itse asiassa on tutkimuksia, jotka viittaa siihen, että maissa, joissa on vahva yleisradiotoiminta, niin kansalaiset myös kuluttaa enemmän sitten kaupallista mediaa tai maksaa mediasisällöistä, että se saattaa ikään kuin kouluttaa ihmisiä kuluttamaan uutissisältöjä tai tämän tyyppisiä sisältöjä. Et ei ainakaan toistaiseksi ole esitetty mitään selkeää tutkimusnäyttöä, että se parantaisi suoraan kaupallisen uutismedian tilaa, jos nyt leikattaisi Yleisradiolta. Aivan. Kari Karppinen, kiitos haastattelusta. Kiitos.